Irti siitä! Onko sun mielestä kasvanut? No jaa, onhan tuo aika surkean näköinen vieläkin. Kuvaat sä? Tervetuloa Vatasen kokkinurkkaukseen. Tänään tehdään semmoista ruokaa, minkä varmasti tyhmempikin podari osaa tehdä. Tää sopii hyvin dietillä oleville, kukaan kisadiettaavaa tai muutenkaan tosissa treenaava ei näitä videoita varmaan kato. Mutta jos teistä kynäniskosta joku on joskus vaikka diettaamassa tai vaikka kisadietillä, niin tää on semmonen hyvä, helppo ja maukas vaihtoehto tehdä proteiinilettuja. Tähän tarvitaan pari kappaletta kananmunia, banaani ja sitten steviaa vähän maustamaan sitä. Näin yksinkertaisella aineella voidaan saada hyvin maukas lettu aikaiseksi. Ja homma lähtee silleen käyntiin, että aukaistaan banaani. Se kannattaa kuoria aina ennen sen syömistä tai ruoanlaittoa. Noin. Tehdään semmosia. Nää kaikki menee blenderiin, mutta helpotetaan blenderin tehtävää, että silpotaan se jo pieneksi. Ton verran silputaan pieniksi näitä banaanipaloja. Jätetään tommonen pikku hukkapätkä tohon noin. Siitä minä kerron kohta lisää, mihin se tulee. Sitten pari kananmunaa ja stevia. No, sitten siirrytään blenderin luoksi. Hyvä. Banaanit. Sitten kananmunat perään. Ne kannattaa muistaa kuoria. Kuoret ei maistu hyvällä. Toinen muna. No. Ja sitten. Sitten tähän tietysti kannattaa lisätä vähän makua. Se tehdään stevialla, makeutta. Tosi vähän kaloreita, 2 kaloria per teelusikallinen. Vetää vähän sokerille vertoja ja paljon makeampaa. Mä en muista kuinka monta kertaa makeampaa, mutta puhuttiin varmaan jopa monista kymmenistä kerrosta makeampaa kuin sokeri. Ja ei ole kaloreita hirveästi. Sitä heittää tolleen käsituntumalla, niin tover. Mä luulen, että tossa oli semmonen 2-3 teelusikallista, eli maksimissa semmonen 6 kaloria tuli lisää ja varmasti toista makeutta sinne. Sitten ei mitään, tässä on kaikki aineksi mitä tarvitsee. Kananmuni, banaani, vähän steviaa sekaan. Kansi kiinni ja sit pyöräytellä. Sitten tähän yllätysyökkäys. Sitten odotetaan. Yllätysyökkäys! Hyvä. Oli varmaan vähän liian raju yllätysyökkäys nyt. Mut joo, anyways. En maksanut paljon. Klaas Uussonilta 20. On kestänyt jo monta vuotta. Olihan tuo aikakin hajot. Ja nyt meillä on täällä itse lettutaikina. Se on ton näköistä velliä. Ja sitten arvon katselijat siellä ruunan toisella puolella. Jätimme tämän pienen hukkapätkän tänne näin. Tehdään sitä ohuen ohuita siivuja. Oikein ohuita. Noin. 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 No, hyvä. Elikkä näitä ripotellaan tohon sitten, kun mä heitän tohon pannulle ton taikinan. Niin noita ripotellaan siihen päälle tuomaan pikkasen lisämaustetta, koska toi itse banaani, mikä on tuolla sekaisin, niin ei niin paljon maistu enää, koska se on sekoittunut kananmunien kanssa ja ehkä hieman maku heikentynyt siinä, niin noilla pikkusiipulla saadaan semmoista hyvää banaaniflavori siihen. Mutta nyt joudumme valitettavasti kaikki fitnessurheilijat tekemään hyvin anti-fitness-jutun. Käytämme voita letun paistamisessa, mutta hyvin pieniä määriä. No. Mutta siis toki tää on semmonen niin liukas pannu kyllä, että kiitti. Niin. Tai sinänsä mä en usko, että tää tarttee siis mitään voita, mutta
Nyt olen tekemässä lettuja minun ihastuttavalle kihlatulleni, niin siinä saa olla kyllä vähän voitakin säässä, että tässä nyt ei mene pilalle mitään. Mutta toki voisi tehdä myös ilman voit. Noin. Kun pitää kohtuullisen kokoisena nuo letut, niin ne vielä varmaan onnistuu kääntämään ehjänä. Jos ahnehtii tuon kanssa, niin suottapi olla, että ei yhtenä osana käännykään tuo lettu. Hyvä, heittää muutaman banaani suikalle tuohon päälle. Ja sitten niin seuraavaksi me vain odottelemme ja ihmettelemme. Väität sä, että se ei kasvanut yhtään? Kato nyt. Kato. Joo, odotan mä tuon suurennuslasin. Aha, just. Näin kannustavaa meillä ollaan kotoa. Näin kannustavaa. Kato. No aa tuo. Näin se on. Pienentynyt parilla millillä. Olit ihan oikeesti. Nyt mä sain tämän. Hyvä. Mutta nyt tällä alkaa olemaan sen verran kiinteän näköinen torttu tässä meidän pannulla, että mä yritän saada tämän yhdellä käännöllä. Mene nyt sinne. Aika hyvin. Yksi banaani lähti sieltä seasta, mutta piilotetaan sinne letun alle, se näyttää onnistuneelta. Meillä alkaa kyllä kohta olemaan ensimmäinen lettu valmiina. Taas olla ensimmäinen lettu, mikä onnistuu yhdellä käännöksellä. Ja sitten me odotellaan taas hetki. Siinä on kuule PT Vatasen erikoisproteiini banaani kananmunan lätyt. Ja eihän se nyt kovin kauniita ole, mutta ei tämän bodiruokan tekeminen ole mikään esteettislaji. No tärkeintä on tärkeässä järjestyksessä ravitsevuus, maku ja ei niitäkään hirveästi mitään muutakaan. Tosi helppoa, ja uskokaa tai älkää, vaikka mäkin eka kuulin, että banaania ja kananmunia vaan sekaisin. Mä, ei, sit sehän tulee munakas, että sehän maistuu munakkaalle, missä on silpottu banaania sekaan. Nää ihan oikeesti maistuu letuilta. Ja aika kuiviahan on tolleen syödä. Löytyy kalorittomia hilloja ynnä muita mausteita, jotain siirappia ynnä muita tuolta fitnessliikkeestä, nettikaupoista. Mutta meillä nyt ei satu olemaan kuin tämmöstä ihan perus kunnon vanhan liiton sokerihilloa, niin tohon rykästään kuule semmonen hyvä kasa tota mansikkahilloa. Niin kylläpä muuten passaa. Yllättävän hyvän makuisia tommosilla aineksilla. Siinä on vähän roheiiniä, hiilihydraattia ja rasvaa, kaikki samassa letussa. Hyvä setti, suosittelen, kokeile. Ei varmaan jos oot massakaudella, niin ei välttämättä maistu ihan niinku superhyviltä. Mutta jos olet vähänkin pienemmillä kaloreilla, niin kuin meikäläinen nyt vähän yrittää dietata, niin tänään aikaisemmin söi yhden tämmöisen satsin äärettömän hyvän makusta. Hyvä. Tämä tältä kertaa oli tässä näin. Näemme ensi kerralla. Eiköhän pistä treenivideo mahdollisesti ulos. Pyritään ainakin ehkä tällä viikolla saamaan Testotimon kanssa joku treenivideolle, niin olemme viimeistään silloin kuulolla. Kiitos ja hei.